kuitenkin. Pitäisikö sunkin tulla tänne puolelle sitten? Koska varmaan joo. Ja sanot vaan sit milloin alkaa kuvaus. Oota, mä laitetaan tietty käsiä. Pystyt se soittaa? Otatko lämmityksen välillä? No mitäs nyt? No niin. Jokko se kuvaa? Joo, se kuvaa koko ajan. Joko se? Joko? Saat tätä. Otat se tuon tampon. Ai se on mun heini. No niin. Pystytkö soittamaan? Pitää kokeilla. Nopeasti. Pitää kokeilla. Anne. Ei niin ole jäässä normet. Tiedätkö, on ihan tunnottomat. Meidän pitää tämä kuvausosuus tai tämä soitto-osuus oikeasti saada Ei yhtään. Siis oikeesti kun käsiä palentaa kuule nyt on aika pirusta. Mutta no yritetään. Ykkaakko. Ei tulis, ei tästä tule, ei. Ei tästä tule yhtään mitään. Tänä ei onnistu. Pitäisikö kokeilla kumupäivä? Paska! Se on aika hyvä uutinen. Heilutaanko hanuria, lauletaan ilma. Joo. Ole pitää katsoa. Jos kerran saa.